tää ei oo ihan jokapäiväistä jokereitten liigahistoriassa ja kyllä tää kieltämättä hienolta tuntuu, kun monien vuosien rävimien jälkeen jokerit on Suomen mestari. Mulla oli ilo seurata jokereiden muuttumista tietynlaiseksi populaarikulttuuri-ilmiöksi 80-luvun lopulla, 90-luvun alussa. Se oli, että näistä tuli tällaisia pop-tähtiä näistä pelaajista, niin, tai osasta pelaajia, niin se oli tietoista ja ei-tietoista. Kauden aikana me paikkailtiin kokeneilla pelaajilla, kun menestys ei ollut alkuun sitä, mitä haettiin. Ja sitten se ei lähtenyt niin kuin kasvamaan se nuorten pelaajien tulo. Jokainen KHL:stä tienattu euro on Venäjän kansalta varastettua rahaa. Ja siitä rahasta tuli erittäin veristä 24. helmikuuta. Jokeri lähti KHL:stä silloin, kun Venäjä hyökkäsi, niin ainoa oikea päätös. Ja mä uskon ja tiedän, että se on ollut se ainoa päätös, mikä joukkojen sisällä on ollut. Mun odotukset jokereista varmaan liittyy nyt siihen, että me lähdetään nöyrästi liikkeelle. Välittäminen, toisista välittäminen, ja se heijastuu siihen pelaamiseen. Ja sitten siellä on sit pelilliset asiat, taktiset asiat, mutta ne kaikki kumminkin lähtee siitä, että sä oikeasti sä pelaat sille logolle ja se on sulle tärkeä se jokerit.